kamera vielä päälle. Eli se on nyt minuutin yli, katsotaan, että jos jotain vielä tulee tuossa noin, niin mukaan voi tietysti liittyä, mutta tervetuloa oikein lämpimästi tähän webinaariin, jossa katsotaan vähän tätä meidän matkaa luomun kanssa. Mä olen Heli Jurkkola ja mä olen tämän Luomussa vara parempi -hankkeen yksi vastuuhenkilöistä ja hanketta hallinnoi Hämeen ammattikorkeakoulu, mutta Salpaus on tässä mukana tuomassa tätä ammattikeittiöosaamista. Ja katselen nyt vähän tälleen kahdelle ruudulle, koska mulla on tuo esitys toisella ruudulla, niin en vilkuile vieraisiin pöytiin, vaan vaihdetaan tuosta toi päivän ohjelma. Eli tänään teille on mun lisäksi puhumassa myös Anita Kauhala-Antonopoulou, joka kertoo tästä päivän pääaiheesta, eli ammattikeittiöiden luomuresepteistä. Siitä jatkaa sitten Timo Sairanen ja Tarja Taureen, jotka esittelee kuluttajalle tehtyjä reseptejä ja niihin resepteihin käytetty Mustialan opetusmaatilan luomuhärkäpapuja. Ja lopuksi vielä sitten meidän matkailualan opiskelijat Jonna Niemi ja Veera Rinkinen kutsuu teidät tämmöiseen syksyllä järjestettävään Villi ja Luomu Päijät-Hämäläinen lähiruokakatutapahtumaan, joka järjestetään osana tätä Lahden Euroopan ympäristöpääkaupunkivuotta. Mutta sitten aloitetaan tästä minun osuudesta ensin, eli vähän taustaa. Eli Salpauksessa ihan aluksi lähdettiin kartoittamaan sitä, että mitä luomutuotteita meidän olemassa olevilla toimittajilla jo on. Pyydettiin heiltä tarkat listat ja hinnat ja tarkasteltiin, että mitä me voidaan heti vaihtaa niistä luomuksi. Ja sieltä löytyi maito, kaurahiutaleet, kahvi, tämmöisiä perustuotteita, joissa se hinta on suhteellisen sama ja tuotteet on hyvin saatavilla. Sen lisäksi me otettiin myös sit tulevissa elintarvikekilpailutuksissa luomu aikaisempaa tarkemmin huomioon. Et kaikilta toimittajilta pyydettiin luomutuotteita mukaan niihin meidän sopimushintoihin. Ja esimerkiksi tuoreiden leipien hankinnassa niin yhtenä pakollisena tuotteena oli luomuleipä. Osana tätä hanketta oli meidän tehtävänä sitten selvittää luomulihan toimitusketjuja. Eli että saadaanko tämmöisellä suoralla yhteistyöllä toimittajan kanssa niin meille sopivampia tuotteita ja sitten lisättyä sitä toimitusvarmuutta. Ja me aloitettiin yhteistyö Tammisen kanssa ja jo muutaman palaverin jälkeen niin huomattiin, että heillä on tosi hyviä tuotteita, jotka sopii meidän käyttöön. Mutta sitten me ei yhtäkkiä löydettykään, että mitä me tarjotaan niiden heidän lihatuotteiden kanssa. Eli kotimaisia luomuvihanneksia ei markkinoilta juurikaan löytynyt. Ja nimenomaan jatkojalostettuna, eli pilkottuna ja kuorittuna ja sitten ammattikeittiökoossa ja tuoreena. Ja tämä tuntui aika turhauttavalta, koska ennen hankkeen alkua me kuviteltiin, että tämä on sellainen se, mitä meidän ei tarvitse miettiä, että niitä varmasti on, mutta keskitytään tähän lihaan. Luomupäivillä Helsingissä oltiin sitten kahvitauolla ja törmäsin siellä Tammiselta Mikkoon, joka nykäsi hihasta ja pyysi samaan pöytään tämmöisen Ullan kanssa tuoren verkolta. Ja siitä lähti meidän tämmöinen yhteinen tavoite, eli niin sanottu case-nakkikeitto. Ja tavoitteena oli, että jonakin päivänä me tarjotaan lounaaksi kokonaan luomuraaka-aineesta tehty nakkikeitto. Avaan ihan heti kohta tästä. Aloitettiin se suunnittelu ihan sieltä tuotekehityksestä, eli mietittiin sopivaa kokoa, sekä sen nakkipalan kokoa että keittojuuresten kokoa, kuinka paljon laitetaan juureksia, aletaan porkkanaalantua purjoa, miten ne pakataan ja minkä kokoisiin pakkauksiin ne laitetaan. Et ne on meillä helppo käyttää, mutta niistä jää paljon sitä pakkausjätettä. Ja muutamia ongelmia tuli tässä matkan varrella esimerkiksi perunakuution kanssa. Eli tuo luomusertifioitu tummumisen estoaine ei sitten tietenkään toiminut samalla tavalla kuin se tavanomainen. Ja sen takia se vaati myös tuoreverkolta aika paljon testaamista ja ihan siellä Ullan omassa kotikeittiössä. Ja mukaan neuvotteluun otettiin myös Sanna Rikaiselta, eli tukkuporras otettiin mukaan, koska näiden tuotteiden täytyy kulkea meille tukun kautta. Eli lähdettiin kehittämään myös sitä toimitusketjua, jossa niin kuin raaka-aine lähtee sieltä viljelijältä, se menee tuoreverkolle, jossa se jatkokäsitellään, eli kuoritaan, pilkotaan, pakataan, lähtee Rikaiselle tukkuun ja tukku toimittaa sen meidän keittiöihin. Ja tämä tie oli aika pitkä ja sisälsi myös näitä mutkia, mutta
yhteistyöllä, niin viime marraskuun alussa Salpauksessa oli sitten luomunakkikeittopäivä. Ja nyt lähinnä tullaan siihen, mitä tuolla tulikin kysymys, että mikä se haaste oli. Niin me opittiin tästä tosi paljon ja se, mitä me opittiin, oli se, että me oltiin ehkä lähdetty lähestymään tätä luomun käytön lisäämistä vähän turhan kapealla katseella, vähän turhan jyrkästi. Et me ajattelimme, että kun meillä on olemassa olevat hyvät reseptit, että me suoraan käännetään ne luomuksi raaka-aine raaka-aineelta. Ja tässä tuli se ongelma, koska siitä syntyi näiden raaka-aineiden suuria toimitusongelmia, että niitä ei välttämättä ollutkaan saatavilla juuri niitä, mitä me oltaisiin tarvittu. Et muun muassa yllätti sellainen, että kotimaista luomusipulia ei tosi usein ollut saatavilla edes silleen niin kuin kokonaisella ja kuorella, että joko se tuli niin kuin kokonaan hylättynä se tilaus takaisin, tai sitten tarjottiin egyptiläistä sipulia tilalle. Ja toinen, minkä se aiheutti, oli huimia hinnanvaihteluita, koska ne toimittajat joutuivat metsästämään sellaisia tuotteita ja hinnoittelemaan ne, joita niille ei normaalisti heidän valikoimissaan. Eli joku erikoistuote, vaikka joku luomuinkivääripyree tai joku vastaava, joka heillä on tavanomaisena ihan kaikkien käytössä koko Suomen, mutta kun he etsii sen tietyn tuotteen ja tekee siitä meille tiedot, enarit kaikki, niin totta kai se hintakin on, pompsahtaa sitten tosi tosi korkeaksi. Eli nämä oli oikeastaan ne haasteet, mitkä tämä niin kuin suoraan reseptin kääntäminen luomuksi meille aiheutti. No, me päätettiin sitten miettiä sitä hommaa kokonaan uusiksi ja ajateltiin, että lähdetään ajattelemaan sitä yksinkertaisesti, miten me saadaan sitä luomuutta niin kuin lisättyä, mitkä ne meidän kriteerit on. Ja mietittiin, että se ei saa olla liian vaikeaa, eli niiden raaka-aineiden täytyy olla meille helposti ja varmasti saatavilla, eli että se ei tarvitse odotella, että tuleekohan vai ei. Ja B, ne kustannukset ei saa karata käsistä. Eli me päädyttiin sitten tekemään tämmöisiä reseptejä, joissa nämä kaksi kohtaa täyttyy ja ruoka maistuu myös hyvältä, mutta se tarkoittaa sitä, että ne reseptit ei olekaan 100-prosenttisesti luomua. Varmaan yksikään näistä resepteistä, mitä nyt esitellään, niin ei ole 100-prosenttisesti luomua. Toki ne saa semmoiseksi, jos haluaa, mutta sitten se saattaa sit vaikuttaa myös sit siihen hintaan. Mutta 98-prosenttisesti taisi olla muutamakin resepti sitten siellä. Mutta meillä on käytössä tuo, mikä tuossa oikealla alareunassa näkyy tuommoinen, tässäkin on luomua merkki. Ja se on meidän lounaslinjastossa, kertoo meidän asiakkaille luonnollisesti, että tämä ruoka, mitä juuri siinä syöt, niin tämä sisältää luomuraaka-aineita. Ja vaikka ne lukee siellä ruokalistasta kyllä, että mitkä ne raaka-aineet sitten on, mitä on käytetty, niin me on koettu tämä niin kuin tehokkaammaksi tavaksi viestiä asiakkaille siitä, että sitä luomua käytetään meillä tosi usein. Tehostettiin myös hävikin minimointia. Me otettiin käyttöön semmoinen järjestelmä, jota käytetään ihan päivittäin. Siitä on tullut meille rutiini tuolla keittiöissä, että kurvataan aina sen vaahan kautta ennen roskista. Ja ei mitata sillä pelkästään sitä asiakkaiden jättämää ruokaa, mihin me ei ihan hirveän paljon pystytä vaikuttamaan, vaan myös seurataan sitä oman keittiön valmistus- ja varastohävikkiä. Eli pystytään tavallaan niin kuin sen aikaisemman mututuntuman sijaan, niin me saadaan ihan kiloja ja euroja, että missä kohtaa niitä pullonkauloja on, että tilataanko vaikka varastoon jotain raaka-ainetta enemmän kuin sitä ehditään käyttää, tai sitten ruvettiin miettimään, että jos ja kun sitä ruokaa jää yli tai sitä valmistetaan enemmän kuin sitten syöjiä käy, niin miten sitä saadaan hyödynnettyä tai myytyä eteenpäin sitä ruokaa. Ja toi tehokas ruokalista suunnittelu on myös sellainen, mikä takaa sen, että ne kokonaiskustannukset pysyy aisoissa. Eli siellä on niitä edullisempia raaka-aineita, edullisempia ruokia, ja sitten sillä kompensoidaan niitä kalliimpia. Että tavallaan se kokonaisuus viikkotasolla tai ruokalistatasolla, niin ne pysyy ne kustannukset aisoissa. Ja ruokalistasuunnittelu tietysti se on se, millä voidaan sitten vaikuttaa myös sitten sinne loppupäähän, eli sinne asiakkaan bioeteastiaan. Että se on maistuvaa ja mieluisaa se ruoka. Oikeastaan
tiivistettynä noin mun jorinat, aikaisemmat jorinat tuossa on se, että ei tehdä siitä luomun lisäämisestä liian vaikeaa. Aloitetaan niistä helpoista. Muistetaan se luomu jo siellä kilpailutus- ja hankintavaiheessa. Tehostetaan ruokalistasuunnittelua ja minimoidaan hävikkiä. Et näillä me ollaan saatu nyt meidän kaikkien keittiöiden yhteiseksi luomuprosentiksi noin 15, mihin me ollaan tosi tyytyväisiä. Et se menee ehkä Suomen keskiarvoluvuissa. Aiotaan toki vielä parantaa, kunhan tästä koronastakin päästään, niin varmasti saadaan se vielä nousemaan. Viimeiseksi jätin tärkeimmän asian, eli yhteistyö ja ihan oikeiden ihmisten kanssa ja mielellään vaikka kasvotusten, kunhan korona sen tästä vielä sallii. Koska me huomattiin se, että sen sijaan, että me katsotaan vain niiden toimittajien olemassa olevilta listoilta, että onko heillä valikoimassa jotain sellaista tuotetta, mitä me tarvitaan, niin me oltiinkin suoraan yhteydessä esimerkiksi leipomoon ja ehdotettiin yhteistyötä, että hei, tässä olisi teille ostaja, haluatteko lähteä testaamaan jotain ihan uutta juttua. Ja tämä luomun tuominen ammattikeittiöihin sisältää vielä aika paljon ongelmia, mutta ne on tosi usein yhteisiä ongelmia. Ja siksi me kuultaisikin ihan hirveän mielellään myös teidän ja kaikkien muiden vinkkejä ja kokemuksia, että miten te olette päässyt lisäämään teidän luomua. Ja meiltä saa toki myös kysyä tämän jälkeen luomusta. Me kerrotaan tästä enemmän kuin mielellään. Tämä on yksi meidän lemppariaiheita. Mutta sitten mä vilautan teille vielä tuossa noita meidän tuotekortteja, joita me ollaan tässä hankkeessa tehty. Näitä tulee meidän myös sitten sivuille, mut vaan nyt näytän niitä. Ne on aika pienellä ne tekstit, niitä ei välttämättä tästä sitten näe. Mutta me tehtiin muun muassa luomuporkkanasta, niin yhteistyössä tällainen tuosta porkkanasta tehtiin kuutiota sekä raastetta. Ja tämä raaste on ollut erityisesti meidän keittiöiden yksi suosikeista, koska se on tosi mehevä ja maistuu tosi hyvältä. Et valitettavasti nämä on nyt tällä hetkellä vielä testituotteita tämän hankkeen osalta, mutta suuressa toiveessa on, että nämä olisi joskus vielä kaikkien muidenkin tilattavissa, koska tuotteet on hyviä. Ja sitten toinen, mikä nostettiin tuohon, niin tämä liha. Ja esimerkkinä tässä on Tammisen kotimaisia luomutuotteita, eli kypsänauran paistikuutio ja tuorenauran jauheliha, jota me ollaan heidän kanssa testattu. Ja nämä on ilmeisesti on jo ihan niin kuin yleisesti tilattavissa, luulisin näin. Että näissä sitten ongelmana joskus on se, että ne minimitilausmäärät on tosi suuria, jolloin sitten myös tämä yhteistyön merkitys niin kuin eri keittiöiden kesken korostuu. Ja myös ihan eri niin kuin organisaatioiden välillä. Eli voisiko tehdä jotain semmoista, niin kuin että me tilataankin tuolla viikolla kaikkiin mahdollisiin paikkoihin jotain tiettyä tuotetta, että sillä saataisiin myös ehkä sitä hintaa vaikutusta plus myös sitten sitä toimitusvarmuutta. Mutta tässä on oikeastaan, Anu on heittänyt siellä hyviä linkkejä ekoruokakoneesta muun muassa, niin tässä oli oikeastaan mun osuus tähän näin, että antaisin puheenvuoron näille meidän ammattilaisille, jotka tätä työtä siellä keittiöissä on tehneet. Eli Anita, ole hyvä. Kiitos Heli. Tervetuloa minunkin puolesta.